Karoliina biljardi siis, kavereiden kesken Kaisa. Poikkeaa tuosta normibiljiksestä siinä, että pallot on aika paljon isommat ja pussit on melko ahtaat. Kaisapallon koko 67 milliä, puulipallon koko 57. Pelitarkoituksena on se, että kummallakin pelaajalla on oma valkoinen pallo ja pyritään pussittaa muita pöydällä olevia palloja ja kerätä itselleen pisteitä. Kaisapöytähän on isompi kuin perinteinen puulipöytä. Tämä on 10-jalkainen, eli ei ihan yhtä iso kuin snookeripöytä, mutta ei niin pieni kuin puulipöytä. Kaisassa ja pyramiidissa käytettävät kepit on myös järjestään, ne on paljon pidempiä. Ne on hiukan raskaampi tekosia kaikin puolin, mutta ehkä yllätyksenäkin voi olla, että ne on myös hyvin löysiä. Se on kuin basso verrattuna tuohon esimerkiksi puulin kitaraan. Eli nyt kun mä lyön tähän keskelle, niin tämä keppi värisee täällä butissa asti, eli kepin alaosassa. Sillä saadaan aikaa tuohon palloihin enemmän kierrettä, sitä kautta kiven hallittavuutta, ja se raskaus taas ajaa takaa siinä sitä, että se kestää niitä iskuja, joita tulee tuhansia ja tuhansia sen käyttöjän aikana. Peli on ehkä semmoinen, minkä pariin pelaaja ajautuu vasta myöhemmässä vaiheessa harrastusuraansa. Peli vaatii aika tarkkaa pussitusta ja sitten taktiikkapuolella niin moninaisia siirtoja.